Viimeistä kamppailua on päättynyt TPS:n 3 pisteen arvoiseen voittoon. Joukkue on kivunut sarjataulukossa siis jo kolmanneksi. Eroa seuraavaan 4. joka tällä hetkellä on Mikkeli Jukurit, on jo 5 pistettä. Kuten myös mainittua, mielenkiintoinen ilta varmasti on edessä. Sillä tulosten varjolla Pelikanskin on pelannut maajoukkuetta on jälkeen. Tehokasta jääkiekkoa, se on kerännyt pisteitä varsin mukavasti.